Rikuriski huuhkajien yhteishenkeä kehutaan usein. Missä se sinun mielestäsi oikein näkyy? No se näkyy mun mielestä sekä kentällä että kentän ulkopuolella, mutta sitten ennen kaikkea varmasti niin ulkopuolisessa silmissä näkyy siellä kentällä, että tehdään hommia toiseen eteen ja juosta kilometrejä toiseen eteen sen eteen, että joukkueena voitetaan. Mutta myös sitten vähän niin täällä kulissien takaa, kun ollaan, niin meillä on hauskaa, yhdessä pidetään hauskaa ja nautitaan joka päivä. Ketkä ovat niitä ehkä aktiivisimpia tunnelman luomia tässä ryhmässä? No meillä on muutamia erilaisia. Esimerkiksi tuossa just Perperin Hetema haasteli tuon huoneeseen, niin hän on ainakin sellainen, ketä yleensä sitä showta vähän niin kuin vetää ja se sopii mulle. Se on aina hauska. No teillä on teidän nykyisen maajoukkueen taipaleelle aika hyviäkin tuloksia, sanotaan vaikka tuo Espanja ja monia muitakin. Kuinka paljon tuommoiset hyvät tulokset sitten vaikuttavat siihen yhteishenkeen? Kyllä ne vaikuttaa tietysti, että eihän voittoa hienompaa fiilistä oikeastaan ole. Se kun peliaikin astuu, että kun oppii hyvän peliaikin niin, ja joukkokaudetten kanssa, niin se on hieno fiilis. Mutta yleensäkin tulokset, nämä mitä meillä on ollut, niin ne on tehnyt hyvää itseluottamuksella ja toivottavasti pystytään jatkaa siitä. Sinä joudut koko ajan antaa näyttää tuolla seurajoukkojen tasolla Norjassa. Kuinka tärkeää on aina onnistua myös täällä maajoukkueessa? Se on tosi tärkeää. Se on aina iso juttu ja varsinkin nyt ollaan tavallaan jo aika lähellä noita karsintoja alkuun tai viimeisiä pelejä ennen niitä, niin nämä on isoja pelejä sekä mulle että koko joukkueelle. Aina innolla tänne tietysti. Tällä viikolla pelataan Baltic Cup. Minkälaista roolia toivot nyt itsellesi tästä joukkueesta? No katsotaan. Tuossa oli toi yksi peli viime viikolla ja en päässyt siihen mukaan noiden seuraajoukkueen kiireiden takia. Mutta nyt on hyvä ryhmä kasas, kova taistelu pelipaikasta, niin katsotaan mitä tulee.